Tervetuloa vaan te myöhäisimmäsitkin kännykän näpräjät. Mehtä on vihreänä ja juhlakalua odotellaan. Tästä se lähtee, kuulkaa se vappuriemu tästä kohta niin kuin puhkii. Juu. No nyt kuuluu jo semmoinen naurun remakka ja pieni punainen nenä näkyy tuolla. Juu, näkyy tuolla se nenänen. Tämä on Helina Hönön neljäs lakitus näin vappuna. Hyvää vappuilta. Nyt on vuorossa Hönön hatutus. Hönön lakitus on onnistunut. Vappu voi alkaa.